Tunteiden julkinen ilmaiseminen, etu vai harmi? Ihastukset ja vihastukset, ärsytykset ja ilot, kaiken voi niin helposti jakaa someen. Mieluummin sinne kuin lähipiirille. Vai? Minun nimeni on Eija ja taustalla on tuttu tunne. Digitaalinen aikakausi erityisesti 2020-luvulla on tuonut mukanaan merkittävän muutoksen yksilöiden tavoissa kommunikoida ja ilmaista itseään. Yhä useammin henkilökohtaiset tunteet ja kokemukset jaetaan julkisesti, erityisesti sosiaalisen median alustoilla. Nämä alustat ovatkin muodostuneet keskeisiksi areenoiksi, joilla ihmiset voivat tuoda esiin tunteitaan ihan laidasta laitaan, ilosta ja innostuksesta suruun ja turhautumiseen. Tämä kehitys on muuttanut henkilökohtaisen ja julkisen välisen rajan häilyvämmäksi, kun yhä useampi yksilö muuttaa henkilökohtaiset tunteensa avoimen julkiseksi sisällöksi. Viittaan edelliseen podcastiin, jossa ystävyyssuhteiden rakentamisen yhteydessä sanoin, kaverisuhteista osa pysyy kaverisuhdetasolla, osaa voi kehittää ystävyyden suuntaan. Tosin syvemmät ystävyyssuhteet edellyttävät uskallusta olla avoin ja haavoittuvainen. Onko omien tunteiden avoimessa esille tuomisessa ja oman haavoittuvuutensa esille tuomisessa joitakin rajoja tai riskejä, joista olisi hyvä olla tietoinen? Elämä on taiteilua sen kanssa, että löytää itselleen sopivat ja turvalliset rajat ja toimintatavat tunteiden ja etenkin haavoittuvuuden ilmaisemisessa. Ei ole ollenkaan sama, mitä, missä ja miten jakaa. Puhun ensin nykyhetken tunteiden jakamisesta, sitten menneisyyden julkistamisesta tai selittelystä ja niiden jälkeen tulevaisuuden suunnitelmien tai unelmien paljastamisesta. Tämä on kovasti ja kärjistetysti sanottu, mutta tiedät itsekin, että kaikki ihmiset eivät halua sinulle hyvää. Siksi kaikkea, mitä itsestäsi jaat, voidaan myös käyttää sinua vastaan, sinun vahingoittamiseksi. Esimerkiksi pelkoja, heikkouksia ja tiettyjä käyttäytymispiirteitä tai ennustettavissa olevia käyttäytymistapoja hyödyntäen sinut saatetaan houkutella reagoimaan julkisesti tavalla, joka vahingoittaa mainettasi, ammatillista uskottavuuttasi tai aiheuttaa mielipahaa itsellesi, kun ajattelet tilannetta jälkeenpäin. Julkinen tunteiden jakaminen saattaa altistaa sinut negatiivisille vuorovaikutuksille ja verkkokiusaamiselle. Sosiaalisen median alustat mahdollistavat haitallisten huhujen, valheiden ja sinusta saatujen tietojen väärinkäytön nopeaa ja korjaamatontakin levittämistä. Kerran verkkoon jaettua on lähes mahdotonta saada sieltä pois. Liian henkilökohtaisten tietojen, mukaan lukien tunnetilojen, jakaminen saattaa altistaa sinut vainoamiselle, identiteettivarkauksille ja muille turvallisuusuhkille. Harva meistä kuitenkaan miettii someen tunnelmia jakaessa, kuinka paljon näennäisesti harmittomat, tunteita ilmaisevat postaukset voivat paljastaa henkilökohtaisia haavoittuvuuksia, joita pahantahtoiset toimijat voivat hyödyntää. Esimerkiksi yksinäisyyden ja stressin tunteesta kertominen voi viestiä haavoittuvuutta niille, jotka pyrkivät hyväksikäyttämään muita. Yhdistettynä muihin jaettuihin tietoihin tämä voi luoda yksityiskohtaisen profiilin, jota voidaan käyttää haitallisiin tarkoituksiin. Siksi onkin tärkeää miettiä, kuka on tietojesi arvoinen ja missä vaiheessa. Niin somessa kuin arkielämän konkreettisissa kohtaamisissa kuin verkossa tapahtuvissa ryhmätapaamisissakin sinun on itsesi kannalta tärkeää hallita tunteitasi ja niiden näyttämistä. Tunteet koko kirjollaan ovat oleellinen osa meitä kaikkia. Ne kuuluvat ihmiselämään ja niiden kanssa on vain tarpeen opetella tulemaan toimeen parhaalla mahdollisella tavalla. Elämäntaitoa on opetella hallitsemaan tunteittensa ilmaisemista, erityisesti sitä, milloin ja missä yhteydessä sekä kenelle ja minkä verran kannattaa jakaa. Lisäksi on sellaisia ihmisiä, jotka joko tietoisesti tai tiedostamattaan
pyrkivät synnyttämään sinussa hankalia tunteita viitaten muka harmittomalla kysymyksellä menneisyytesi epäonnistumisiin, vanhempiesi epäonnistumisiin, sairauksiisi tai ihan mihin tahansa menneiseen liittyvään. He murentavat sinua menneisyytesi perusteella, eivät näe tai halua nähdä tätä hetkeä ja tulevaisuutesi mahdollisuuksia. Siksikin sinun ei tarvitse selittää koko menneisyyttäsi, ei välttämättä mitään siitä. Sinun ei tarvitse tässä hetkessä ja ihmisille yleensä tuoda julki menneisyyttäsi, epäonnistumisia, sairastumisia, perheongelmia. Ei yhtään mitään. Pidä menneisyys menneisyydessä. Ei niitä vanhoja tuskia kannata, eikä tarvitse elää arjessa uudelleen kerta toisensa jälkeen. Eikä nykyisiäkään tuskia kannata revitellä auki ihan missä tahansa. Ota tämä hetki uutena alkuna, hetkenä, jossa voit rauhassa hengittää ja olla oma itsesi. Riittää, että olet sinä, aidosti ja harkitusti juuri sellainen kuin tänään olet. Unelmat ja haaveet ovat tärkeä voimavaramme. Ei ole ollenkaan sama, mitä niistä kerrot ja kenelle, sillä tuo henkilö saattaa käyttää niitäkin sinua vastaan, jos hän on pahantahtoinen. Ja toisaalta unelmasi ovat sinun aarteitasi, sinua liikkeellä pitävä voima, sinua eteenpäin motivoiva voima. Tee ensin, toteuta ensin ja anna tekojen kertoa, tuoda julki sitä mukaan kuin on hyvä. Toki unelmistaan on hyvä puhua luotettavaksi ja turvalliseksi osoittautuneelle ihmiselle, niin kuin kaikesta muustakin. Oleellista on ensin oppia tuntemaan ihmisiä, oppia tuntemaan kuka on turvallinen ja kuka ei. Oppia tuntemaan kehen voit luottaa ja kehen et. Toiset ovat erittäin hyviä kaksien kasvojen ihmisiä. Esittävät kaveria, auttajaa, ystävää, kunnes saavat sen mitä haluavat, löytävät haavoittuvuuksia eli löytävät haluamansa tiedot, keinot toisen ihmisen loukkaamiseen tai vahingoittamiseen. Mieti, kuka on tietojesi arvoinen ja missä määrin. Kaikkea ei kannata avoimesti ja estoitta jakaa kaikille. Ei välttämättä kenellekään tuntemattomalle, ellei hän ole vaitiolovelvollisuuden piiriin kuuluva henkilö, esimerkiksi terapeutti, pappi tai sosiaalityöntekijä. Sellaisille ihmisille, joiden kanssa tunnet olevasi samalla aaltopituudella, esimerkiksi harrastusasioissa. Ja kun alkaa tuntua, että voisitte kaikessa rauhassa tutustua enemmänkin, voit kertoa vähän, jotakin oleellista faktaa itsestäsi. Ilman pientä ja harkittua uskoutumista tuttavuus ei välttämättä etene kaveruudeksi. Ja kaveruuden syventymisessä ystävyydeksi toimii sama logiikka. Mieti, mitä kerrot, missä tilanteessa ja kenelle. Meidän ryhmissämme et ole sen asian kanssa yksin. Videoryhmäkeskusteluissa, jotka ovat yksi palveluittemme muoto, minun tehtäväni on auttaa osallistujia muistamaan se, että kukaan ei vahingoita itseään kertomalla itsestään liikaa. Huomaamattomimmin se onnistuu, kun laitan sinulle siellä keskustelun keskellä henkilökohtaisen viestin. Sen viestin näet vain sinä ja voit siihen reagoida haluamallasi tavalla. Ja tarvittaessa kaikessa hiljaisuudessa ohjaan puheenaiheen muualle. Tätäkin tarkoitan sillä, että pyrimme pitämään kaikki ryhmämme turvallisena kaikille osallistujille. Koska sinä olet tärkeä, koska jokainen osallistuja on tärkeä. Pariin aiempaan videoon olen sisällyttänyt pari omaa haavoittuvuuttani. Huomasitko? Ihmetyttivätkö ne siellä sinua? Tai aiheuttuvatko hankalan tunteen tai kenties aha-elämyksen? Jokaisella on oikeus omiin tunteisiinsa ja turvalliseen oloon. Tunteita tulee ja menee, eivätkä ne määrittele meitä.
Suosittelen pitämään tunteitasi omana tietonasi, poissa julkisuudesta ja isoista ryhmistä ja jakamaan ne vain niille, jotka ovat sen arvoisiksi osoittautuneet. Puhu harkitusti, ole silti aito oma itsesi. Kiitos kun kuuntelit. Pidä itsestäsi huolta.